should take it slow. No niin, terve vaan. Ajattelin, että vihdoin kuvasi tämä Tarra-sarjan videon loppuun. Ei oo koko kesänä oikein kerinyt, kun on ollut niin paljon muuta hommaa. Nyt ajattelin pysähtyä tähän parkkipaikalle kuvaamaan, toivottavasti ei ole liian paljon taustamelluja. Toivottavasti kuuluu mikkiin kanssa, kun ei oo vielä hankittuna sitä kypärän kiinni tulevaa mikkiä. Nyt mennään ihan kameran mikille vielä. Joo. Tämmönen tuli tuossa keväällä asennettua tämmönen Tarra-sarja tähän ja tilasin Kiinasta AliExpressistä, tää hyvin kallis ollut, 70, kun täällä oli nyt postikuluineen. Nythän tällä on tullut samalla vähän kestotestikin jo, että kun tällä on koko kesä ajeltu, että ihan loppuun hyvin on kestänyt, ei on niinku ollut mitään ongelmia tämän kanssa. Tässä tulloo vähän video siitä, kun minä laitan tämän kiinni tämän Tarra-sarjan ja sitten vähän ajopätkää varmaan samman kanssa. Tässä on ensimmäiset testit kanssa tämän kameran kanssa, että katsotaan, että näyttääkö tämä yhtään minnekään vai eikö se näytä. Mutta joo, tämmönen sitä tosiaan tuli. Ihan näpsäkän näköinen tämä ainakin on. Ja sitten sehän 3M kalavaa, mille tuo on tehty mille pohjalle tehty, että ihan hyvin se tarttuu minusta, ei oo tarvinnut mistään kohdin liimailla uudestaan, että se on kyllä hyvin kestänyt tuossa kiinni. Tosi laadukkaat on niinku hintaansa nähden. Jos ei halua custom Tarra-sarjaa, niin ihan hyvä vaihtoehto tämmönen. En tiedä saapiko sitä Kiinasta tilattuun customaitakin toisaalta, että niitäkin varmaan saavi halvemmalla, jos niitä on siellä vaan. Ihan hyvin tosi jännä, että ainakin tässä pakattu, että oli kuplamuovissa vielä tämän lisäksi, että ei pitäisi ainakaan olla, että olisi tullut kuljetuksessa mitään. Pitää nyt kahtoa avata, että on nämä sopivan mittaisia ja miten nuo leikkaukset ylipäätään. Joo, kyllä tuo näyttää suht hyvin, ainakin tälle äkkiselle katsottuna, että olisi leikattu tai jollekin 3M pohjalle tehty, että kai se ihan hyvää on, hyvää tavaraa, että nyt kokeilla. Pitää puistaa nuo pohjat ja no niin, nytpä se on pyyhitty pre-cleanerillä puhtaasti tuo pinta. Se pitää aina pyyhkiä, kun siinä on jotain rasvaa ottella pinnassa. Ja löytyy ihan viimein tuo lämpöpuhallinkin, sitä saa ehti ihan tosi pitkään taas. Ei oo omaa tallia tällä hetkellä, niin aina on kaikki katteessa. Mutta koitetaan saada se siihen paikoille nuo tarrat tuohon lippaan ensimmäisenä ja katsoa millaista sitä tulee. Ja sitten veettää nuo loput tarra. Joo, se on ensimmäinen tarra nyt siinä. Se nyt joutui muutaman kerran nyppäsemään sen vielä irti melkein kokonaan. Ja laittamaan paremmin. Ei se nyt hirveästi ilmakuplia jäänyt, että joo. Vittumaisempia on kyllä nämä isommat tarrat aina laittaa, että kannattaa olla saakset aina mukana, että saa näitä ylimääräisiä leikattua tältä pois näitä liimapinnasuojia, että saa paremmin asettumaan sitten siinä ja saa sommiteltua ja silleen. Joo, tämän verran jää ylimääräiseksi näitä tarroja tuolla, että nää nyt olisi tullut swingiin, mutta en kehto tuohon poliisportisuojien pelkkävässä jäätämään niitä, kun ne on niin ovon muutosta noin, niin ne ei oikein käy siihen. Se pitäisi iskeä suoraan swingiin. Se sopisi paremmin sitten, jos olisi musta swingi, mutta kun tuo on tuommoinen harmahtava, niin kehto siihen päälle käven lätkimään, että se pitäisi mua laittaa. Sitten nää pitää iskeä vielä kiinni nämä. Sitten kun on tullut ne pumpusuojat. Tässä on ollut vielä pumppuihinkin. Mutta kun minulla on nämä pumpusuojat tai nämä forksrinkit tässä jo, niin kehtaan näitäkin käydä tuohon lätkimään. Ja sitten periaatteessa nämä olisi käynyt vaikka FC, TC-mallin tai Husseinkin, että tässä on tää numerokilvin tarra. Samat katteethan näissä on. Varmaan jos Kotarinkin vaikka tilaa, niin sinnekin tullaan sitten SX ja SXF käyvät nuo tarrat. Tai samanlaista niissä on muuta, paitsi siinä tullaan tuo numerokilvin tarra varmaan kanssa. Sitten jos tilaa ainakin tuosta samalta valmistajalta, mistä me tilasin. Joo.
Ajattelin kuvata tässä Marimekon legendaarisella suoralla tämän videon loppuun. Joo, näistä tarroista sen verran, että ei minulla ollut näitten kanssa mitään ongelmia, että mulla on ollut nää nytten ootahan montas kuukautta nää on ollut. 3-4 kuukautta ainakin ollut ajossa. Eikä nää käynyt mistään oikein repsottamaan, että on mulla aikaisemmin ollut muista paikoista ihan Suomesta tarroja, kustomeita, niin niissä on vähän käynyt ne liimat ajan kanssa repsottamaan, mutta vaikka on puhistettu ne katteet ennen sitä työtä, että ei se aina sano, että vaikka se Suomestakin tulisi, niin se olisi niin laadukasta. Tämmöiset nämä tarrat on, minusta näissä on ihan hyvät leikkaukset, ei nää niinku mistään ole tullut tälleen ylite, että nää on ihan hyvin istuu tähän pyörään. Ei niinku mitään ongelmaa. No tuossa on vähän tuo väli minua jää häirihtemään silloin. Mä yritin nää mahdollisimman hyvin. Täältä alakupeestahan tää on mennyt hyvin, mutta tuohon on jäänyt tuommoinen väli sitten. Toisella puolella minusta ei tuommoista ollut. Mutta tuo on niinku isoin leikkausvirhe, mitä näissä tarroissa on. Tällä puolellahan tuo on ihan hyvä. Ei tuossa niinku ole mitään ongelmaa tuossa kohin. Joo, semmonen, että voin kyllä suositella ihan lämpimästi näitä Kiinan tarroja. AliExpressistä ainakin tulloo laadukkaat sieltä, mistä minä tilasin. Me voin laittaa sen deskin vaikka sen, mistä minä tilasin nämä tarrat. Tämä umpijokki, mikä tässä on, niin tääkin on Kiinasta tullut, että aikaisemmin on tilannut noita LED-umpioita Kiinasta. Niin vähän on ollut ongelmaa sen kanssa, että kosteutta on päässyt sinne sisään. Ja sit se on ajan kanssa niin käynyt kosteella kelillä pätkimään sitä valoa. Mutta tuon kanssa ei ole ollut ongelmaa. Että nykyisin kyllä osa tavarasta, mitä sieltä Kiinasta tullut, niin on ihan laaduista tavaraa. Joo. Ostin tosiaan muuten uuden penkin päällisinkin tähän One Gripperiin, kun ärsytti tuo edellinen 24MX penkin päälle niin siinä liukuu koko ajan. Ei se niinku aikaisemmin ollut mitään ongelmaa, mutta meni iskemään sen kemikaalia sen niskaan. Ja ei se sitten enää puhistamallakaan lähtenyt oikein puhtaaksi sitten silleen, että siinä pysyisi se pito. Niin piti tuo One Gripperi hankkia. Ihan vörtti sijoitus. Ilmanen mainos nyt One Gripperille. Mutta helvetin hyvä penkin päällinen, parantaa kyllä ajotuntumaa ihan älyttömästi tuommoinen penkin päällinen, missä et liuvu sitten silleen ihan niinku oisit jossain vesipuistossa. Tämä video taas nyt olla tässä. Ei mulle tule tähän mitään muuta. Tää nyt oli vähän tämmönen testi, että tullooko tästä mitään, onko tää mukavaa ja haluanko me jatkossa edes tehdä näitä videoita. Eiköhän näitä tule ihan mukavaa, näitä on kuvata. Kuvata on tosiaan. Ja sitten kyllä tuntuu, että noita videoaiheitakin riittäisi, että näistä laitteista kuvailla ja sitten mitä tullut noita projekteja ja kaikkea muuta tuommoista, niin kyllä me uskon, että tullaan nyt kesällä moottoripyörävideota ja sitten mopovideoita ja kaikkea ja sitten katsotaan mitä talvella keksittäisiin. On mulla talvellekin idea, että mitä videota me käyn tekemään, mutta siitä nyt ei vielä enempää tässä vaiheessa. Siitä tullaan videota myöhemmin, että mitä talvella tapahtuu. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, niin jätä tykkäys ihmeessä ja tilaa kanava, että saataisiin kanavaa kasvuun. Innostaa sitten tekemään enemmänkin jatkossa noita videoita. Joo, eipä siinä, se on moro vaan.